Tänään mä käsittelin sellaista aihetta kuin kuinka sosiaalityöntekijät voivat auttaa näitä ongelmapelaajia. Ja se on osa sellaista isompaa tutkimus- ja kehittämishanketta, jossa olemme tiimin kanssa haastatelleet sosiaalityöntekijöitä ja oikeastaan kysyneet heiltä, että minkälainen ilmiö tämä rahapelaaminen on ja minkälaisia asiakkuuksia heillä on ja miten he auttavat ongelmapelaajia. Selvästi tämä toimeentulotuki nousee pintaan. Tämä on sellainen työntekijä, joka kohtaa sen ihmisen ja näkee, että siinä saattaa olla tässä yhdessä ongelmassa kiinni muitakin ongelmia. Ja sitten lähtee ehkä vieressä kulkien tai osaa ohjata sitten johonkin toiseen palveluun tai hoitoon, jos asiakas sitä tarvitsee. Sosiaalityöntekijät tekevät todella paljon hyvää työtä erilaisten asiakkaiden kanssa. Nuoria, on päihdeongelmaisia, on mielenterveysasiakkaita ja se on yhtä tärkeää muistaa, että ongelmapelaajia löytyy oikeastaan kaikenlaisista ihmisistä.